Roska kuuluu roskien joukkoon. Isäni ilmoitti mikrofoniin heiluttaen vanhaa kellastunutta pankkivihkoa, jonka isoisäni oli juuri salaa antanut minulle. Hän ei vain pilkannut sitä. Hän pudotti kirjan suoraan ämpäriin, jossa oli sulavaa jäätä ja samppanjaa. Kun väkijoukko repäisi naurua, minä en huutanut. Upotin käteni jääkylmään veteen. Pilasin hääpukuni pelastaakseni nuo märät sivut ja kävelin ulos katsomatta taakseni, ennen kuin kerron teille salaisuuden, joka piili noiden märkien, pilaantuneiden sivujen sisällä ja miten minä, käyttänyt sitä isäni valeinperiumin tuhoamiseen, kerron minulle kommenteissa. Mikä on julmin asia, jonka perheenjäsen on koskaan tehnyt sinulle juhlissa? Luen jokaisen tarinan. 3 päivää myöhemmin kävelin Bostonin keskustan ensimmäiseen kansallispankkiin. Aula oli täynnä marmoria ja hiljaisia kuiskauksia. Jyrkkä kontrasti Newportin kaaukseen jättämälleni. Pidin pankkikirjaa muovisessa vetoketjullisessa pussissa. Sivut olivat ryppyisiä ja samppanjajäänteistä tahrattuja, näyttäen täsmälleen samalta kuin roskat. Isäni sanoi niin. Olen Alyssä ja 21-vuotiaana olen tehnyt itsestäni näkymätöntä koko elämäni. Traumahoitajana olen siinä hyvä. Tiedän, miten häivytän taustalle lääkäreiden huutaessa ja potilaiden vuotaessa verta. Tiedän, miten pitää salaisuuksia, mutta seisoessani siinä kirpputorissani odottamassa, että nuori kassatyöntekijä lopettaisi kirjoittamisen, tunsin itseni paljastuneeksi. Minun täytyy tarkistaa tämän saldo, sanoin ja liuutin laukun kiillotettua tiskiä pitkin. Se oli lahja. Kassatyöntekijä, korkeintaan 20-vuotias tyttö, nosti sen 2 sormella, nenällään, rypistyi hieman. Hän näppäili tilinumeron, luultavasti odottaen virheilmoitusta tai nollasaldoa. Sitten hän pysähtyi. Hänen sormensa leijuivat näppäinten yllä. Hän räpäytti silmiään, nojautui lähemmäs näyttöä ja väri haihtui hänen kasvoiltaan. Rouva, hän kuiskasi äänen vapistessa. Odota tässä, älkää poistuko. Hän ei painanut hiljaista hälytystä, mutta hän olisi voinut yhtä hyvin tehdä sen. Muutamassa sekunnissa konttorijohtaja ja mittatilauspuvussa oleva aluejohtaja ryntäsivät minua kohti. He eivät katsoneet halpaa takkiani. He katsoivat minua kuin olisin maanpaossa oleva kuninkaallinen. Nadie Mercer. Ohjaaja sanoi ja ohjasi minut takaosassa olevaa raskasta teräsovea kohti. Olkaa hyvä, olemme odottaneet tämän tilin lunastamista hyvin pitkään. He johdattivat minut yksityiseen katseluhuoneeseen, joka haisi vanhalle paperille ja pölylle. Kun he menivät hakemaan tiedostoa, istuin nahkatuoliin ja suljin silmäni. Ja yhtäkkiä en ollutkaan pankkiholvissa. Olin taas 12-vuotias. Polvistuin parketille. Isäni työhuoneen lattialla Richard istui nojatuolissaan pyöritellen viskilasillista ja katsellen minua. Hän oli läikyttänyt sen tahallaan. Tiesin kyllä, mutta sääntö oli yksinkertainen. Tytöt siivoavat, pojat voittavat. Hunter istui sohvalla nauraen videopelille, jalat nojattuina juuri kiillottamaani pöytään. Unosit kohdan Alyssa, Richard sanoi pehmeästi. Hän ei huutanut. Hän halusi mieluummin yleisön julmuudelleen. Hän halusi nähdä valon sammuvan silmissäni. Se oli hänen teatteriaan. Kun isoisä Samuel yritti auta minut ylös, Richardin ääni muuttui ruoskaksi. Kosketa tuohon rättiin, vanha mies, niin laitan sinut niin nopeasti kuntoutuslaitokseen, ettet ehdi edes pakata pillereitäsi. Pesin sinä päivänä niin kauan, että rystyseni vuotivat verta. Pesin, koska uskoin, ettei minulla ollut mitään arvoa sen lisäksi, mitä kestäisin. Holvin oven raskas kilinä toi minut takaisin. Avasin silmäni. En ollut enää se 12-vuotias tyttö. Olin nainen, joka piteli tulitikkua. Johtaja asetti paksun kansion pöydälle. Isoisäsi ei vain avannut. Säästötili Nadie Mercer. Vuonna 2000 hän perusti Totten Trustin. Hän oli varhainen sijoittaja Appleen ja Microsoftiin. Hän kanavoi kaikki osingot takaisin salkkuun koskemattomina 40 vuoden ajan. Hän käänsi asiakirjan minua kohti. Trustin nykyinen arvo, joka laillisesti maksetaan sinulle hänen kuolemansa jälkeen, on $12,400,000. Numero oli siinä sivulla, mustana ja absoluuttisena. $12,400,000. Tuijotin sitä. Ajattelin samppanjämpäriä. Ajattelin Richardia nauramassa mikrofoniin, kutsuen tätä omaisuutta roskaksi. Hän oli pitänyt kädessään $12 miljoonaa ja heittänyt sen pois, koska hän oli liian ylimielinen katsoakseen kannen sisään. Onko tilillä ketään muuta listattu? Kysyin. Ääneni oli rauhallinen. Kliininen. Ei, johtaja sanoi, vain sinä. Se on kokonaan sinun. Kosketin kuivaa, pilalla olevaa pankkikirjaa. Se ei ollut vain rahaa. Se oli ase. Ja ensimmäistä kertaa elämässäni tiesin tarkalleen, mihin tähdätä sillä. Mieheni Luke ei katsonut ylös, kun kävelin ovesta sisään. Hän oli kumarassa kannettavaansa keittiösaarekkeella, jota ympäröi tulostettujen laskentataulukoiden linnoitus.
Pienen asuntomme ilma tuntui sähköiseltä, latautuneelta jonkin rikkoutumaisillaan olevasta staattisesta sähköstä. Luke ei ole vain data-analyytikko. Hän on salaisuuksien oikeuslääketieteellinen arkkitehti. Hän löytää perustuksista halkeamat, joita kukaan muu ei näe. Se ei ole imperiumi Alyssa, hän sanoi kääntäen vihdoin näytön minua kohti. Hänen äänensä oli lattea, tunteeton. Se on tuntematon ponsihuijaus, joka on rakennettu siltalainojen ja egon varaan. Katsoin näyttö. Odotin näkeväni vaurautta. Odotin näkeväni miljoonat, joista Richard kerskui jokaisessa hyväntekeväisyyskaalassa ja perheillallisella. Sen sijaan näin punasta. Hän on maksukyvytön, Luke sanoi napauttaen asiakirjaa. Newportin kartanon ulosottomenettely alkoi 3 viikkoa sitten. Perheen trosti, jota hän väittää hallinnoivansa, on tyhjä. Hän on siirtänyt samat $50,000 6 eri kuoritilin välillä näyttääkseen siltä, että hänellä on likviditeettiä, ja tässä on se juju. Häntä auditoidaan. Verohallinto lähetti hänelle ilmoituksen. Viime kuussa puutetta. Tuijotin numeroita. Mies, joka oli heittänyt isoisäni perinnön samppanjaämpäriin, ei ollut teollisuusjättiläinen. Hän oli hukkuva mies, joka heilui velkameressä. Hän ei halunnut vain rahaa. Hän tarvitsi sitä pysyäkseen poissa liittovaltion vankilasta. Puhelimeni soi. Se oli hän. Laitoin sen kaiuttimelle. Luke lopetti kirjoittamisen. Alyssa. Richardin ääni täytti keittiön. Ei ollut anteeksi pyyntöä, ei epäröintiä, vain miehen röyhkeä itsevarmuus, joka uskoi yhä omistavansa maailman. Olen miettinyt sitä mökkiä, jonka isoisäsi jätti sinulle. Mökkiä. Entä se? Kysyin. Käteni lepäsi pöydällä rauhoittaakseni vapinaa, mutta ääneni oli jäätävän kylmä. Teen sinulle palveluksen, hän sanoi. Olen puhunut kiinteistölakimieheni kanssa. Voimme myydä sen nopeasti. Hoidan myynnin, maksan sinulle käyvän markkinahinnan ja sijoitan tuotot perheyritykseen, jotta saat oikeasti tuottoa. Oot sairaanhoitaja, kulta, et tiedä kiinteistöveroista tai ylläpidosta mitään. Minä yrittää säästää sinut päänsäryltä. Hän halusi mökin. Se oli ainoa konkreettinen asia, jonka Samuel oli jättänyt minulle pankkikirjan lisäksi. Se oli arvoltaan ehkä $300,000. Häränpähkinöitä miljardöörille, mutta pelastusköysi epätoivoiselle huijarille. En myy, isä sanoin. Linja hiljeni. Sitten naamio lipesi. Kuuntele minua, hän murahti. Hänen äänensä laski oktaavia. Se vanha mies oli henkisesti vajaakykyinen allekirjoittaessaan tuon asiakirjan. Minulla on todistajia valmiina todistamaan, että manipuloit ikävää geriatriaa. Perheen omaisuuden siirtoon. Jos et allekirjoita siirtopapereita perjantaihin mennessä, haastan sinut oikeuteen vanhusten kaltoinkohtelusta. Raahaan sinut perunkirjoitusoikeuden läpi, kunnes olet konkurssissa. Ymmärrätkö minua? Olet liian tiukka Alyssa. Hän ei suojellut minua. Hän metsästi likviditeettiä. Kaikkea omaisuutta, jonka hän voisi takavarikoida, myydä ja kanavoida velkakuoppaansa. Ymmärrän täysin, sanoin. Hyvä, lähetän paperit. Linja katkesi. Katsoin Lukea. Hän ei ollut peloissaan. Hän hymyili, kylmä, terävä hymy, joka sopi rinnassani nousevaan tunteeseen. Richard luuli kiusaavansa avutonta tytärtä. Hän ei tiennyt, että oli juuri antanut meille piirustukset omaksi tuhokseen. Hän oli epätoivoinen ja epätoivoiset miehet tekevät virheitä. Odotin 24 tuntia ennen kuin soitin hänelle takaisin. Hiljaisuus on voimakas vahvistin. Se antaa epätoivon kyteä. Luke ja minä vietimme sen päivän emme paniikissa, vaan valmistautuessamme. Emme palkanneet asianajajaa taistelemaan mökin myyntiä vastaan. Palkkasimme graafikon, suunnittelija väärentämään sijoitusasiakirjojen salkun. Kun vihdoin soitin Richardin numeroon, puin ylleni elämäni parhaat puolet. En kutsunut esiin itsevarmaa naista, joka oli kävellyt ulos pankkiholvista. Kutsuin esiin 12-vuotiaan tytön, joka oli kauhuissaan viskin läikyttämisestä. Isä, kuiskasin, kun hän vastasi. Anno ääneni vapista. Olen pahoillani, että lopetin puhelun. En tiennyt, mitä sanoa. Sinun pitäisi olla pahoillani, hän tiuskaisi. Mut ääni oli tylsempi. Hän kuunteli. Kyse ei ole vain mökistä, minä. Sanoin ja viritin ääneni täydelliselle naiivin paniikin taajuudelle. Menin pankkiin, katsoin pankkikirjaa. Se ei ollut tyhjä. Linja hiljeni täysin. Kuulin melkein hänen tekevän päässä laskuja. Kuinka paljon? Hän kysyi. Ahneus vuoti puhelimen läpi kuin öljy. $12 miljoonaa. Hylkäsin. $12 miljoonaa. Mutta isä, en tiedä mitä tehdä. Pankin johtaja alkoi puhua myyntivoittoveroista ja liittovaltion tilintarkastuksista ja luulen olevani pulassa. Jos verottaja saa selville, että minulla on tämä, hän ottaa puolet tästä. En tiedä, miten peittäisin sen. Se oli täydellinen syötti. Annoin hänelle juuri sen, mitä hän minusta uskoi. Että olin heikko, tyhmä ja kyvytön käsittelemään valtaa.
ja annoin hänelle juuri sen, mitä hän tarvitsi. Massiivisen käteisruiskeen peittääkseen hänen omat rikoksensa. Kuuntele minua hyvin tarkasti, Alyssa, hän sanoi. Hänen äänensä muuttui välittömästi kiusaajasta pelastajaksi. Se oli jäätävää. Älä allekirjoita mitään pankin kanssa. Älä puhu kenellekään asianajajalle. Tuo sinä nuo paperit minulle. Voin suojata ne perheen trusti. Voimme luokitella sen ennestään olemassa olevaksi omaisuudeksi. Se on monimutkaista, mutta voin poistaa verovelvollisuuden. Teen tämän sinun vuoksesi, kulta. Suojellakseni sinua. Suojellakseni minua. Hän halusi niellä perintöaukon tukkiakseen uppoavan laivansa reijät. Voimmeko tehdä sen tänä iltana, kysyin. Ei, hän sanoi liian nopeasti. Hän tarvitsi aikaa väärennettyjen siirtopapereiden valmisteluun. Minulla on vuodenmiehen gaala lauantaina Bostonissa. Se on täydellistä. Tuo asiakirjat sinne. Allekirjoitamme kaiken VIP-sviitissä ennen puheita. Ilmoitan perherahaston laajentamisesta. Se näyttää lailliselta. Hän halusi yleisön. Hän halusi kunnian ilmoittaa 12 miljoonan dollarin odottamattomasta voitosta omana liike-elämän neroutenaan. Okei, sanoin. Kiitos, isä. Kiitos, että korjasit tämän. Sitä varten isät ovat olemassa, hän sanoi. Lopetin puhelun. Katsoin lukea. Pelko katosi kasvoiltani välittömästi. Hän otti sen, sanoin. Luke nyökkäsi. Tulostimme jo asiakirjoja, jotka todella esittelisimme. Ne näyttivät täsmälleen samalta kuin tavalliset siirtolomakkeet. Richard odottaisi. Sama fontti, samat otsikot. Mutta pienellä präntätty teksti ei ollut varojen siirto. Se oli yksinomaisen vastuun valaehtoinen vakuutus. Richard luuli houkuttelevansa kyytiin tietämättömän tyttären. Hän ei tajunnut juuri kutsuneensa teloittajan omiin juhliinsa. Vuoden miehen hyväntekeväisyysgaala pidettiin Fairmont CP Plazan suuressa juhlasalissa. Kristallikruunut tiputtivat valoa Bostonin eliitin harteille. Se oli huone täynnä vanhaa rahaa, poliittista valtaa ja isäni tapauksessa epätoivoinen raapiva kunnianhimo. Saavuin paikalle kello 9.5 illalla. Minulla ei ollut ylläni niitä bacon-värisiä, järkeviä vaatteita, joissa Richard minua suosi. Minulla oli ylläni strukturoitu punainen mekko, joka maksoi enemmän kuin autoni. Kävelin väkijoukon läpi sen ympäri. Näin Hunterin baaritiskin lähellä nauramassa liian kovaa, jo 3 juomaa syötynä. Hän ei nähnyt minua, hän oli liian kiireinen esittäessään delfiiniä olemattomalle valtakunnalle. Richard oli huoneen etuosassa 2 senaattorin ympäröimänä. Hän näytti säteilevältä. Se oli miehen hehku, joka luuli juuri tehneensä vuosisadan ryöstöretken, kun hän näki minut lähestyvän. Hänen hymynsä ei värähtänyt, mutta hänen silmänsä kapenivat. Hän pyysi anteeksi ja tapasi minut lavan portaiden lähellä. Olet myöhässä. Hän sihahti hampaidensa välistä pitäen hymynsä kasvoillaan valokuvaajille. Onko sinulla se? Minulla se on, sanoin. Ojensin sinisen nahkaisen esittelykansion. Hän nappasi sen kädestäni. Hänen ahneutensa oli fyysinen voima, joka värähteli hänestä kuin lämpö. Onko kaikki siinä? Hän kysyi. Siirtovaltuutukset, valtakirja. Kaikki on siellä, isä. Juuri kuten pyysit. Se asettaa koko 12 miljoonaa perheen trustin hallintaan. Sinun tarvitsee vain allekirjoittaa ainoana edunvalvojana hyväksyäksesi varat. Hän avasi kansion. Hän ei lukenut lausekkeita. Hän ei tarkistanut määritelmiä. Hän näki vain allekirjoitusrivin. Fiksu mies olisi kysynyt, miksi asiakirjan otsikko oli historiallisen johdon ja yksinomaisen vastuun valaehtoinen todistus. Fiksu mies olisi. Ihmettelin, miksi luetellut päivämäärät olivat 20 vuotta taaksepäin ja linkittivät hänet takautuvasti jokaiseen liitteessä lueteltuun kuoriyritykseen, mutta Richard ei ollut fiksu. Hän oli ylimielinen. Hän uskoi niin täysin omaan valta-asemaansa, ettei voinut kuvitella maailmaa, jossa minä olisin uhka. Hän veti taskustaan Mont Blanc-kynän. Teit oikein, Alyssa, hän sanoi, ja raapustaa allekirjoituksensa näyttävästi. Lopulta hän ojensi kansion takaisin minulle välinpitämättömästi ja käänsi jo huomionsa puhujakorokkeeseen. Mene etsimään istumapaikka. Takana, hän määräsi. Minulla on ilmoitus tehtävänä. Hän kiipesi portaat ylös lavalle. Huone hiljeni. Valokeilan valo osui häneen. En vetäytynyt taakse. Siirryin sivuun. Valokuvasin allekirjoitussivun ja painoin lähetä-nappia 5 kilometrin päästä. Luke vastaanotti sen, liitti sen ilmiantajan valitukseen, jonka olimme viimeistelleet päiviä aiemmin, ja latasi sen oikeusministeriön suojattuun portaaliin. Hetkiä myöhemmin Richard otti mikrofonin. Hyvät naiset ja herrat, hän ilmoitti ylpeänä. Tänä iltana käynnistämme Mercer Family Foundationin historiallinen laajennus. 12 miljoonan dollarin sijoitus tämän kaupungin tulevaisuuteen. Hän tunnusti reaaliajassa 500 todistajan edessä. Hän väitti omistavansa varat, jotka olin juuri yhdistänyt 2 vuosikymmenen veropetoksiin. Hän luuli paljastavansa perintönsä.
Hän luki omia Miranda-kirjoituksiaan. Puhelimeni surisi. Sain IRS:n vahvistuskoodin 99 alfa. Se on valmis. Richard hymyili yhä, kun hänen takanaan oleva 18 metrin LED-näyttö välkkyi. Säätiön logokatos korvautui oikeusministeriön punaisin kirjaimin leimatulla sinetillä. Liittovaltion omaisuuden takavarikointi käynnissä. Tapaus 842. Uploadit hiipuivat. Richard hämmentyi pikemminkin kuin pelkäsi. Hänen mielensä hylkäsi todellisuuden, joka ei sopinut hänen käsikirjoitukseensa. Se oli hänen kohtalokas virheensä. Ei tietämättömyys, vaan oikeus. Hän ei koskaan uskonut, että joku, jonka hän piti merkityksettömänä, voisi rakentaa tarpeeksi suuren ansan pidättelemään häntä. Tanssisalin ovet paiskautuivat auki. 6 IRS:n CD-agenttia pyyhkäisi käytävää pitkin. Richard Mercer, johtava agentti, määräsi. Astu pois, puhujakorokkeelle. Richard tarttui mikrofoniin. Tiedätkö, kuka minä olen? Tiedämme, agentti vastasi. Olet ainoa edunvalvoja, joka allekirjoitti valaehtoisen todistuksen, jossa hän ottaa vastuun 20 vuoden salaisista offshore-tileistä. Richard pyörähti minua kohti. Hän huijasi minua, tytärtäni. Säästä se valamiehistölle. Käsiraudat napsahtivat kiinni. Kamerat välähtivät, kun hänet vietiin pois. Riisuttu loistosta, alennettu mieheksi vuokratussa smokingissa. Luulin, että se oli ohi. Ei ollutkaan. VIP-sviitin ovi pamahti kiinni. Lukko naksahti. Hunter seisoi siinä, hikoileva, punanaamainen, hätääntynyt. Pilasit kaiken, hän sihahti. Se oli jo pilalla, sanoin. Rahaa ei koskaan ollut olemassakaan. Hän nappasi sahalaitaisen pihviveitsen. Tämä ei ollut enää strategiaa. Se oli raakaa vaistoa hetki, jolloin perheen illuusio romahtaa ja epätoivo näyttää hampaansa. Luke astui eteeni. Avaa ovi, Hunter. Hunter syöksyi eteenpäin. Luke tarttui hänen ranteeseensa, väänsi ja käsivarsi napsahti. Veitsi liukui marmoria pitkin. Kun agentit avasivat oven väkisin, veljeni nyyhkytti, ei kivusta, vaan merkityksettömyyttä. Se oli 3 viikkoa sitten. Tänä aamuna Newport tuoksuu suolalle ja tuoreelle kahville. Istun mökkini kuistilla. Korjasin katon, raivasin muratin ja tein siitä kodin. Richardilta evättiin takuita vastaan. Hänen omaisuutensa on jäädytetty. Hänen imperiuminsa on purettu. Hunter otti vastaan syyllisyyden tunnustuksen. Häntä ei odota perintö, vain työ. Poltan valaehtoisen todistuksen kuistilla. En tarvitse sitä enää. Verohallinnolla ja oikeusministeriöllä on jo kaikki tärkeää. Tämä sivu oli vain pelko, jota kannoin. Luke istuu vieressäni. Luottamus. Siirto on valmis. Se on kaikki sinun. Mitä haluat sillä tehdä? Katso merta. 12 miljoonaa dollaria. Ei mitään, sanon, anna sen kasvaa. Olen edelleen sairaanhoitaja. Yhä alyssä. Raha ei ole valtaa. Se on suojelua. Perhe ei ole verta. Se on se, kuka seisoo rinnallasi, kun holvi avautuu.